kaksi pinkkiä ja yhden liila. Kaksi liilaa ja pinkki. Oliko se niin päin? Purple. Neljä liilaa yhtä. Yksi pinkki. Purple, purple. Okei, no mä säästän tän pinkin smoken. Lähden vaan kävelemään tänne paikalle. No huh. Lakunaa päin. Aivan se. Se oli muuten kanssa yllätty yhdessä vaiheessa. Oikee? Ei oo voinut olla. Oli jossain semmonen punainen puutala. Pitkä. En muista. Isot, se oli varma. Ihan siinä tien vieressä. Joo. Se oli yllätty yhdessä vaiheessa. Haluutsä Timi niitä kuvia?